No niin, morjesta vaan kaikille. Tosissaan noin komppipaketit ajattelin, että voitaisiin tässä yhdessä aukaista. Ei ole taas muutamiin päiviin tullut video. Itse asiassa nyt en ole edes ihan varma, koska olen viimeksi videon tehnyt, mutta eipä tässä ole paljon tullut pelailtuakaan. Ja ihan hetki sitten tulin tuossa duunista, ehdin syödä ja tämän tämmöistä. Tommonen paketti on tullunna. Sit siellä on viikon joukkue aika sekalainen, mitä ehdin tossa vilkasta. Vielä on näitä Ultimate-legendoja. En tiedä kyllä yhtään tosin, että kuinka kauan nää on, mutta no. Sitten siinä on vielä noita evoja. Otas nopeasti tuossa vaikka katsoa se viikon joukkue. Et mitä kaikkea, siellä on Raakeli McKinnoni, Väkkesi, Tyler Johnsoni, Brian Little, William Carlson, sitten on Kyro, Nekas Nylanderi, Jadina Anderssoni, Bucek, John Carlson, PK Suppani, Adam Larssoni ja McNappia, Hajekki, Juolevia, Hellebyykki ja Hartti. Itse asiassa ihan hyvän näköinen mun mielestä tuo viikon joukkue. Ja mitä nyt tuossa on kakkoskäyttäjällä testaillut noita junnukortteja, ne on ollut kyllä yllättävän hyviä. Joo, täältä kompista on tullut tämmönen minipaketti. Siellä on Johnny Hockey. Ja siinäpä se. Noin voisikin pika myydä, kun ei me noita tarvita yhtään mihinkään. Noin lähetetään kokoelmaan. Ja pronssipakettia nyt en ees jaksa aukasta, se ei oo kompista tulossa jostain muusta. En muista yhtään, että mistä. Dadonovin jääkortti. Berube ja Austonin Matti. No Berube voitais nyt säästää. Noin muut vedetään tosta noin quicksellillä, noin lähetetään kokoelmaan. Ja sitten ei muuta kuin uutta pakkaa vaan auki. Ja katsotaan, että jos täältä nyt jotain järkevää vaikka tulisi. Matthew Barzal, no niin, sieltä tulee erikoiskorttia. Jared Spurgeon, tosin ei nyt mikään ihan älyttömän hääppönen, että 8 femma, mutta no. Sitten Kuznetsovin jääkortti. Joo. Enpäs oo sitäkään testannut, enkä kyllä tiedä tuunko testaamaan, mutta lähetetään nyt kokoelmaa, ei sitä nyt viitti pikamyydä. Vaikkei sillä kauheasti varmasti arvoa on, tuntuu sittenkin tyhmältä 90 korttille tästä Quixellille. Tosi, jos olisi ollut joku Sedini erikoiskortti, niin senhän nyt olisi voinutkin vetää sitä Quixellillä, mutta no, se oli sitten tämmönen. Tää oli nyt sitten astetta heikompi paketti. No, ei maha mitään. Kauheesti oli tullut ihmisiltä näitä komppipakkavideoita. En niitä ehtinyt tossa vielä katella, niin täytyy myöhemmin katsoa. No, Nummisen Tepe. Eihän sekään kallis oo, mutta suomalaislegenda otetaan ilomieli vastaan ja se paketti oli siinä. Joulukeräilykorttia, eli no, pitäisikö meidän nyt se nyt sitten tehdä tommonen joulusetti tähän loppuun. Mulla ei niitä oo muuta kuin toi kylläkin, ellei sitten näistä paketeista nyt vielä tuu lisäksi. Kohtahan se loppuu sekin setti, niin sama kai se on tehdä, vaikka ne kaikki jouluvalosysteemit ollaan saatu. Nyt sieltä tulee viikon joukkuekorttia, mutta harmi vaan, että se on kyllä niinku siitä huonoimmasta päästä. Taitaa olla itse asiassa huonoin. David Päkkäsi ja Simoa. Kyllä se nyt työntää. No ei ristolaista pikamyydä. Toi voidaan pikamyydä. Sen tietää, että tosta ei saa oikeasti ei yhtään mitään rahaa. Vaikka olisi minkälaiset synergiat, niin ei 84 viikon joukkuekortista tässä vaiheessa kukaan maksa mitään. Gardiner ja Vlasikkia. Joulukorttia, Bo Horvattia.
Joo, oo. Ei nyt oikein tunnu, ei oikein tunnu napsuvana. Toki tulihan sieltä nyt se nummisen teppo, että sinänsä ihan jees. Tosi ei sillä nyt rikastumaan pääse kauheasti, mutta kuitenkin jotain spessua. Siinä on heti kolme peruskultalappua. Ja siitä vielä neljäs. Eli tää nyt oli sitten melkeinpä täysin kvikselipakka. Noin. Sitten olisi vielä yksi paketti. Nää on ollut mulla jotenkin ihan älyttömän heikkoja. Olisiko tänään sitten tuuri kääntynyt? Viime kerralla kun näitä avasin, niin oli kyllä aikamoisia pettymyksiä. Ja tää nyt sen paremmalta kyllä näytä tämäkään. 75 tonnin paketti kyllä näyttää. Nää on ai, nää on hirveitä. Onneksi näihin ei oo omia kolikoita tarvinnut tuulat. Nikolai Ehlersi. Morgan Riley. Mrazekia. Droubaa. Ei edes erikoiskortti. No sieltä nyt tuli sitten John Carlsonin viikon joukkueen lappu. Varmasti reilusti alle 20 000 on silläkin hintaa, mutta ihan sama kuitenkin. Erikoiskortti. Tosta noin ja noin ja näillä me ei tehdä yhtään mitään. Vedetään pikamyynnillä tuosta noin. No, sitä John Carlsonia nyt ei sentään pikamyyty. Joo, muutama kolikko tuli siitä. Sitten voitais vielä värkkää tähän loppuun noin. Joulusetit 7 tuntia, vähän rapiat näytti olevan vielä aikaa, niin tehdään äkkiä pois, en jaksa alkaa näitä nyt sitten myymään. 4 kappalettahan niitä yhteensä tuli. Tuossa joulun aikana, mitä näitä nyt tuli avattua, niin näistä tuli todella hyviä nostoja, että 2 kertaa saatiin, Evo saatiin, Jamie Bennin Evo ja Drew Dowdin Evo saatiin, ja sitten tuli myöskin jotain noita jääkortteja, ja olisiko viikon joukkuetta tai primetime, jotain sieltä nyt on kumminkin putkahdellut, että nämä on ollut itselle semmoinen tosi positiivinen yllätys kyllä. Vielä saadaan yksi värkättyä. Ja tää onkin viimeinen kerta, kun sitten näitä joulusettejä nyt videolla tulee. Koska ei näitä nyt ehdi enää tehdä ja paketteja ei nytten ainakaan ihan hetkeen olla avaamassa. Tai en tiedä sitten miten, jos sinne nyt sattuisi vaikka tulemaan jotain ihan älytöntä spessua, niin sitten, mutta en tiedä. Katsellaan Ryan Kessleri. Voidaan hyvästellä Kessleri, ei tehdä sillä tuon taivaallista, eikä kyllä sen koomin Nasem Kadrillakaan. Ja kuka on kolmas? No, nyt se tulee se Nasem Kadri sitten tämmöisenä korttina. No, heitetään nyt ihan säälistä sitten. Tonkin olisi kyllä voinut pikaa myydä, mutta heitetään nyt huvikseen. Huvikseen kokoelmia sitten tämän videon viimeinen kortti, ja se on Adam Larsson. Hyh, kylläpä oli karmaseva loppu. Jees, box, eipä mitään. Tää video oli tässä. Huomennahan sieltä pitäisi uudet evot tulla. Saa nähdä, että värkätäänkö sitten sitä evosettia, mutta no, mitä me tässä jaaritellaan. Nähdään taas myöhemmin. Moi.